Lähdetään ihan helpolla kysymyksellä liikenteeseen. Ekan kerran, kun kuulitte tästä tapahtumasta, niin mikä oli se eka fiilis? No hyvä fiilis tietty, niin kuin sillä lailla pelata niin kuin perheen ja kavereiden edes. Eihän sitä varmaan ikinä harvoin tapahtu, niin kuin elämässä pääsee NHL-pelejä pelaamaan niin kuin noin lähellä kotia, niin onhan se kiva juttu ja oli innossa. Mites Artturi? Joo, olisi se ihan siisti päästä pelaamaan NHL-pelejä siellä. Isovanhemmatkin pääsis katsoa, ne kuitenkaan Pohjois-Amerikassa, tai meikäläiset isovanhemmat Pohjois-Amerikassa käynyt, niin pääsis ainakin Suomeen, niin se olisi ihan siistiä kyllä, että pääsis perheet ja kaverit katsoa sitten peli, ketkä ei ole päässyt Pohjois-Amerikkaan asti. Toi olisi varmasti niin kuin huikea tapahtua moneskin mielessä. Vaikka nyt Turun sijaan pelataankin Tampereella, niin ei varmaan harmita teitä, että millaisia niin kuin odotuksia teillä tämän tapahtumaan suhteen tällä hetkellä niin kuin on? No ei harmita tietty, että se aika Suomessa nyt välimatkat siellä etelässä ainakaan, niin hirveän pitkät on, että kaikki pääsee liikkumaan hyvin. Ja ihan uusi halli, niin sekin on ihan mielenkiintoista sitten, että siellä on varmaan hyvät puitteet ja luultavasti täystupa, niin kyllähän se hieno juttu on. Mites Artturi, millaisia odotuksia olisi tapahtuman suhteen? No kyllähän Suomessa on järjestetty noita pelejä, että ne mitä jätkät on kysynyt, ketkä on käynyt niissä pelejä, käynyt pelaamassa niissä peleissä, ne on tykännyt tosi paljon, niin kyllähän se olisi siistiä päästä sinne pelaamaan, että katsoa nyt mitä tapahtuu. Kyllä, teillä molemmilla on paljonkin niin kuin kokemusta pelaamisesta Tampereella, kuitenkin vierasjoukkojen paidassa nimenomaan. Millaisia noin muistoja teillä ylipäätänsä on Tampereelta, onko ne hyviä vai huonoja? No Hakametsässä tietysti silloin paljon on tullut pelattu niin kuin junnu aikanakin, että siellä oli yleensä peleissä B- ja A-junnuissakin ja liiga-aikana sitten myöskin, niin ihan hyvin muistoja. Tietysti ihan kiva, että sinne tuli uusi halli, vaikka siellä Hakametsä onkin legendaarinen paikka, mutta varmaan ihan hyvä, että tuli uusi halli, niin ihan se on parempaa suuntaan menossa kuin ja ihan hyvä, että tuli uusi halli. Mulla ei kovin hyvä voittorekordi ollut Hakametsä. No, ehkä sitten ensi syksyllä pääsit vähän korjaa sitä asiaa. Ei Hakametsä enää mennä takaisin, että nyt voidaan uuteen halliin koittaa hakea. Niin. Kyllä. Hei, mites tuommoinen niin kuin keskellä kautta oleva matsi Suomessa? Kuinka spesiaalina tapahtumalla tällaista voi pitää, ja mitä ylipäätänsä ajattelette siitä, että keskellä kautta lähdetään yhtäkkiä Suomeen pelaamaan? No, me oltiin itse asiassa silloin 2017 syksyllä, oltiin Ruotsissa pelaamassa kaksi peliä, että se meni ainakin ihan hyvin ne matkustelut ja kaikki, että se oli viikon reissu, kun lähdettiin, ja on siinä vähän aikaeroja ja muuta, mutta kyllä sen arvostui silti, kun pääsee niin kuin lähellä kotiin pelaamaan, ja niin kuin puhuttiin, niin perheet ja kaverit pääsee katsomaan, niin onhan se kiva. Mutta on se hyvin, että järjestetään aina ne matkustelut, mutta niin ei se hirveästi huolta aiheuta. Niin, eihän siinä mitään muuta kuin vähän pidempi pelimatka se on, että päästään Eurooppaan pelaamaan. Kyllä, ja ilmeisesti NHL, toi otteluohjelma on rakennettu sillä tavalla, että tavallaan ei tarvitse jetlagissa lähteä pelaamaan sekä Suomessa sitten, kun palaa jenkkeihin, niin ilmeisesti silloinkin saa ihan hyvin levätä ennen seuraavia pelejä. Tosiaan Mikko sanoikin tuossa, että teillä oli Tukholmas pelit tuossa muutama vuosi sitten. Millaisena reissuna sinulla jäi mieleen niin tarkalleen, että oliko se niin kuin siinä mielessä niin kuin ensinnäkin niin kuin, että joukkuehengen kohotuksen kannalta tärkeä reissu vai mitä sulla ensimmäisenä oikeastaan tulee mieleen siitä matkasta? No kyllä joukkuehenki tietysti ekana tulee mieleen, että se aika paljon parani heti niin kuin siitä tavallaan, kun jätkät. Se on kuitenkin kauden alus, kun se on marraskuun alus heti, niin siinä on vasta kuukauden verran ehditty pelata plus training campissa ja muut, niin kyllä siinä niin kuin joukkue hitsaantuu aika paljon yhteen, kun tuommoinen reissu tulee. Sitten siellä tulee kuitenkin muutakin tehty kuin pelkästään jääkiekkoa pelattua, niin nähty vähän Suomeen muuta. Niin kyllähän se varmaan joukkuehengen kannalta on niin kuin paras reissu, mitä voi tehdä. Epäilemättä. Seuraava kysymyskin on Mikolle. Tuossa aiemmin juttelin Patrik Laineen kanssa ja häneltä kysyttiin sitten, että minkä ominaisuuden haluaisit ottaa Mikko Rantaselta ja kysyn nyt sulta suoraan, että minkä ominaisuuden, että mitään pelillisiä asioita nimenomaan, ei esimerkiksi mitään tamperelaista huumorinta tai mitään sellaista, mutta pelillinen ominaisuus, minkä ottaisit Patelta? No kyllä ne varmaan kaikki tietää, minkä varmaan 99% maailmasta ottaisi, niin varmaan se laukaus on semmoinen, mitä
mikä on aika tota, kova luokka, niin mä ottaisin sen ilman muuta. Niin mä vähän ajattelinkin, että se on se, mitäs pystytkö Artturi heittämään joku toisen ominaisuuden, minkä sä ottaisit, vai lähtisikö säkin sille laukaukselle? Kysykudin pitää lähteä, silloin aika eliittitaso laukaus. Off-the-ice-viikset ottaisiin. Joo, niin siitä on tietysti toinen hyvä. Miltä se tuntuisi päästä pelaamaan lainetta vastaan Tampereella? Siellä tamperelaisyleisö pääosin kuitenkin varmaan katsomassa, ja siellä kannustaisi Patrikkia ja Kolumbusta. Mikä fiilis tästä? No joo, on se sillai hieno juttu Patelle, että pääsisi niinku Tampereella pelaamaan. Mielestäni oli silloin pari vuotta sitten oli Helsingissä, mutta nyt pääsisi niinku kotikaupunkiin pelaamaan, niin varmasti olisi paljon niinku lainefaneja katsomassa. Me yritettäisiin tietysti pilata ne juhlat. Niin. Mutta varmasti tulisi hauska peli ja Pate vasta aina hauska pelata, niin, niin tulisi kyllä hyvät pelit. Siellä on paljon tapparan lainepaitoja. Niin oli. Se on muuten totta. Mites Artturi, jos kun pelaa lainetta vastaan NHL-askissa, niin millaista se on? Tuleeko paljon juteltua esimerkiksi hänen kanssaan ja ylipäätänsä, että millaista pelaaminen on häntä vastaan? Varmaan aika vaikeaa kuitenkin. Ei siinä nyt niin hirveästi tule juteltua, että sanotaan morot ja näin, mutta pelaamisen kannalta se olisi taas, että sun pitää tiedostaa vähän, että missä Pate menee, että sä et voi jättää sitä auki missään vaiheessa. Pate laittaa aika kova prosenttia sitä kiekkoa bussiin, niin sen kanssa pitää olla vähän ereen. Mites Suomeen, kun tuutte joukkueen kanssa, niin mitä te haluatte Suomessa ensimmäisenä tai ylipäätänsä niin kuin esitellä? Mä en tiedä, onko teillä ylipäätänsä aikaa ihan hirveästi niin kuin kiertää missään Tampereella, mutta mitä te haluaisitte näyttää, jos teillä olisi aikaa? No mä en tiedä, niin mä en sitä ohjelmaa tiedä, mutta kai siinä joku muutama välipäivä varmasti on. Niin en tiedä, sitä täytyy varmaan tuolta meidän maalivahtivalmentaja Parkkilat kysyä, kun se on sieltä kotoisin Tampereen. En tiedä, onko siellä mitään nähtävää edes, mutta muuta kuin ravintolat ja tori tamperelaiset. Näin se vaan. En tiedä tosiaan, en ole miettinyt sijasta. Tamperelaiset tykkää aina vinkseistä ihan törkeästi. Niin. Kyllä siellä varmaan sitten täytyy joku hyvä vinksimestä olla, kun Sassa ja Pate aina siitä puhuu, että siellä on ihan uskottavat vinkseet.